muuttuvat ja käyvät entistä mielenkiintoisemmiksi. Nyt on sitten se hetki, että pitää miettiä, ketkä ovat ne viisi miestä ensi alkuun, jotka tuonne rankkareita laukomaan laitetaan nimiä esiin. No, mä heittäisin ainakin nyt sanotaan nämä kaksi, joiden varaa tätä joukkuetta on pitkälti rakennettu. Ville Peltonen, Olli Jokinen. Mä laittaisin Jukka Henttosen oikea kätisenne, mä laitan Sokolovin kätisyyttä. Ja sit mä antaisin näille, voi sanoa, nuoremmille herroille Haakman Viukkolla sen mahdollisuuden. Heillä on ollut nälkää halua ratkaista tänä iltana. Ja Sara sanoo tuohon listaan. No, meillä on vaan kaksi raitin puolen pelaajaa. Mä nostasin vielä toisen niistä, eli Jere Karalahti voisi olla yksi mahdollinen kanssa. Saata sekä raitin puolen ampujia että liftin puolen ampujia. Katsotaan, mihin valmennusjohto Erkka Westerlundin johdolla päätyy. Totta kai tähän on varauduttu kummankin joukkueen toimesta, niin kuin näkyy. Siellä näkyy Boris Mihailov, siellä näkyy Vladimir Jurzinov aitiossa. Ja tämä on tietysti äärimmäisen, voisiko sanoa, hirmuinen paikka ratkaista tämä ottelu, mutta kun se jotenkin täytyy ratkaista, eikä pelata näitä jatkuvia jatkoeriä. Nyt siellä on sinikantinen kirja käytössä. Ja tietysti jos ennakkoon tätä asiaa miettii, niin Venäjällähän taitoa tähän hommaan on enemmän. Ja palataan vuoteen 2002. Silloin Venäjä hoiti rankkareilla itsensä loppuotteluun. Ja Suomi jäi pronssiotteluun. Meillä on siis niitä muistoja kolmen vuoden takaa. Mutta eiköhän tästä miehistöstä löydy se porukka, joka laittaa laatan Sokolovin selän taakse. Ihan yhtä mielenkiintoista on miettiä Venäjänkin koostumusta. Totta kai Pavel Datsyuk, Aleksei Kovalev ovat sellaisia pelaajia. Mutta ketä sitten lähdetään laittamaan laukomaan, niin se onkin toinen juttu. Laitetaanko nuoria miehiä, Ovechkinia, Malkinia ja niin edelleen. Mitäpä tässä turhaan arvailemaan. Seurataan vain tilanne ja katsotaan, kuka siellä vuorollaan tulee. Tsekin ja Yhdysvaltain välisessä ottelussa vain Martin Rutschinski onnistui omassa rankkarissaan. Kaikki muut menivät joko ohi tai sitten maalivahti Vokoun selvitti ne. Eli lähinnä yhdysvaltalaiset ampuivat päin Vokounia. Ja sitten ei muuta kuin koko Suomi peukut pystyyn. Tämä on nyt tilanne, jossa haetaan paikkaa neljä parhaan joukkoon taistelemaan mitaleista. Sehän on selvä asia. Tämän ottelun voittaja siis pelaa joka tapauksessa mitaleista. Joko se pelaa kultamitaleista tai pronssimitaleista, mutta pelaa kuitenkin. Ja niin se vain on, että tämän rankkarikilpailun häviäjä lähtee kisoista ulos. Se on kova paikka, mutta se on toisen joukkueen kohtalo. Ja maalivahdit tässä nousevat tietysti arvoon arvaamattomaan, koska niin kuin sanottu, pelaaja on aina omalla tavallaan vähän hankalamman paikan edessä. Maalivahti rankkareissa on kuitenkin yllättävän kova luu. Kyllä pitäisi Suomella olla selvillä se, ketkä ovat ne laukojat. Ja mielenkiintoista nähdä, niin kuin Tami ja Ara vähän pohdiskelivat, että ketkä ovat todella ne nälkäiset pelaajat. Muistetaan nyt se vielä, että missä kunnossa on jää. Sitä on höylätty nyt kolmas erä jatkoaika. Eli olisiko tässä nyt paikka laukoa suoraan koko ajan? No, nämä ovat niitä amatöörin arvailuja. Petteri Nummelin aloittaa Suomen joukkueesta rankkarit. 32-vuotias Luganon loistava pelaaja, joka nyt on sitten yhdessä uransa mielenkiintoisimmista ja haastavimmista paikoista. Numppa Nummelin on kova maalintekijä. Nyt pistä Numppa kiekko häkkiin. Ei, vaan Sokolov torjuu loistavasti. Numppa yrittää suoraa laukausta niin kuin pitääkin, koska voisi kuvitella todella, että jää on niin huono. Sitten tulee vastausvuoroon Aleksander Haritonov. Moskova Dynamoa tällä kaudella edustanut Haritonov. Hän on kovan luokan tekijä, mutta niin on Bäckströmkin. Ja tolppaan osuu. Haritonov harhauttaa jo Bäckströmin ulos, mutta nostaa rystypuolelta tolppaan. Vähän pieneen kulmaan ajautuu, mutta siitä huolimatta Suomi selviää. Sitten joukkueen kapteeni Ville Peltonen
95 MM-kisojen suuri sankari. Ne sankaruudet ovat historian kirjoissa, mutta nyt tarvitaan Ville uusia sankareita tähän turnaukseen. 193. esiintyminen leijona paidassa. Näytä mikä on leijona miehiä. Ja pane Sokolovin taakse kiekkoa. Hei, loistavasti Sokolov torjuu. Loistavasti Sokolov torjuu, vaikka Peltonen harhauttaa hänet jo tilanteesta ulos. Joka tapauksessa hyvä yritys Villeltä, mutta Sokolov on myöskin on mahtivedossa. Sitten Aleksei Jašin. Ei yhtään tehopistettä tässä turnauksessa. Jatkuuko sama tahti nyt, kun Venäjän toinen vetäjä Aleksei Jašin vastaan Bäckström? Ja Jašin uittaa kiekon häkkiin. Vuoren varmalla harhautuksella Jašin hoitaa pelin Venäjälle. 1-0. Bäckström ei mahda mitään, on ehkä pikkuisen vastassa liikaa ja näin Suomi on takaajan asemassa. Sitten on se Niklas Hagmanin paikka, mitä Tamikin toivoi. Tämän vuoden Sveitsin mestari Niklas Hagman, 2 maalia tässä turnauksessa. Suomi tarvitsee nyt sen tasoitusmaalin. Tuleeko se tässä, kun Hagman tulee sieltä? Hagman! Ja nostaa loistavasti! Nostaa loistavasti häkkiin. Niklas Hagman näyttää, mistä koneesta hänen vartensa on tehty. Nostaa ylös, harauttaa Sokolovin ja nostaa maalin kattoon niin, että heivahtaa. Ja sitten jatketaan. Pavel Datsyuk, hän on se vaarallinen venäläinen, joka varmasti pyrkii harhauttamaan. Ja nyt Bäckström ota kiinni, mutta ei mahda mitään. Pavel Datsyuk on armoton maalintekijä. Hän niittaa vuoren varmasti kiekon häkkiin. Venäjälle 2-1. Loistavasti tehty maali Datsyukilta. Ja sitten Niko Kapanen. Nyt melkein tarvitaan maali jo. Niko on meidän neljäs vetäjämme. Ja näin ollen tämän jälkeen enää yksi ensimmäisestä sarjasta jäljessä. Mikä on Nikon ratkaisu? Kapasen vauhti on hyvä ja harautukset toistavat! Ja samaan paikkaan upottaa Kapanen. Rystypuolelta yläkulmaan. Onko siellä Sokolovin heikko kohta? Pakit ovat koko ajan alhaalla. Kapanen nostaa samaan paikkaan uudelleen. Mutta nyt tarvitsee Bäckströmin torjua. 2-2 peli. Venäjän neljäs vetäjä Maxim Mafinogenov on vetovuorossa, jotta saataisiin peli tasana. Torju, vaan Mafinogenov pettää kiekon verkkoon. Ja näin ollen Suomi tarvitsee väkisin onnistumisen Olli Jokisen vuoroon seuraavaa. Nyt ei ole Bäckström pystynyt vastaamaan taiturimaisten venäläisten suorituksiin. Ja nyt tämä homma on katkolla. Venäjä johtaa 3-2. Olli Jokinen, Suomen joukkueen yksi suuria tähtiä ennen kisoja. Ja Olli Kiekko on pakko pistää häkkiin. Ja tee se vielä, että peli jatkuu. Ei tee! Venäjä on voittaja! Venäjä on voittaja rankkareilla ja näin Suomen turnaus päättyy jälleen kerran dramaattisesti. Nyt se päättyy rankkaritappioon. 4-3 Venäjä voittaa Maxim Sokolov joukkueen sankari rankkareissa. Hän ottaa kiinni 3 tärkeää rankkaria. Petteri Nummelinin, Ville Peltosen ja Olli Jokisen rankkarit hän ottaa kiinni. Ja kun Bäckström ei pysty ottamaan rankkareita kiinni yhtään ja Harri Toonov ampuu tolppaa, se on ainoa epäonnistuminen, niin näin tämä jännitysnäytelmä on päättynyt. Ja niin se vain valitettavasti päättyy tälläkin kertaa niin, että leijonamiehistö joutuu keräämään kamansa MM-kisoissa 2004-2006, 2003-2005, 2004, 2001 oltiin kakkosia, mutta jälleen 4. kerran peräkkäin Suomi jää mitalipelien ulkopuolelle, niin se vain maailma on. Peli on ollut armotonta taistelua, hienoa yritystä, mutta tällä kertaakaan eivät merkit olleet meille kohdallaan, vaan Olli Jokisen epäonnistumiseen ja epäonnistumiseen rankkariin päättyy tämä ja Suomi on ulkona kisoista. Venäjä jatkaa 4 parhaan joukkoon. Ladies and gentlemen, the best player.
Ja sitten aletaan palkita parhaita pelaajia, eli Suomen joukkueen parhaita pelaajia. Onko tässä nyt sitten tämän pelin paras? Katsotaan se ensin ilmeisesti, eli Jani Rita olisi tämän ottelun paras pelaaja. Eli Janille tänään 24. maaottelu. Ja Maxim Afinogenov, tämän ratkaisevan rankkarin upottaja, on Venäjän paras tänään. Ladies and gentlemen, the three best player of the tournament of Team Finland, awarded by Christian Feichtinger. Ja sitten palkitaan Suomen joukkueen kolme parasta pelaajaa tässä turnauksessa. Sehän on perinne sille joukkueelle, joka jatkosta tippuu. The three best player of Team Finland, number 39. Niko Kapanen. Niko Kapanen on yksi palkituista. Niko Kapanen oli ylivoimaisesti Suomen joukkueen ykköshyökkäjä tässä turnauksessa tehopistein 1+5. Number 10, Jere Karalahti. Puolustajista Jere Karalahti käy pokkaamassa palkinnon. Ja sitten Niklas Hagman palkitaan myöskin, ja se menee myöskin aiheesta, koska Hagman paransi koko ajan peliään turnauksen kestäessä ja onnistui myöskin rankkarissa. Mutta niin kuin sanottu, tässä vaiheessa kaikki tällaiset palkinnot hävinneille joukkueille ovat tietysti ihan yhtä tyhjän kanssa. Venäjä on mennyt neljän parhaan joukkoon.